No niin, laitetaanpa siitä iltarupauttelut käänti, kunhan minä pesen tätä. Vittu saatana. No niin. Sieltähän minä pääsen. Joo. Tosiaan, niin kuin sanoin tuossa tämän päivän toisessa videossa, niin kerron vähän tarinoita, mitä tänään tapahtui tuossa. Niin Iisalmessa oli lähes, että kaikki lähti tuosta Prisman liikennevaloista. Tuosta liikenteessä ja siinä oli punaiset valot. Ja silloin kun ne punaiset valot oli siinä paloo vielä ihan selvästi, niin minun eellä oleva auto, se lähti vaan pokkona vetämään. Siinä just kirkisi toinen auto alta, kun siinähän meni liikenne nyt näin sivuuttaen. Kun valot on tuonne eteenpäin, on punaiset, niin just kirkisi auto alta. Sitä minä en kerennyt naahalle suhaa, kun minä just sitten heti laitoin sen kameran päälle ja vein. Ja se näki, kun se auto vain puistetti menemään sille. Ja kun siinä ei ollut merkkiäkään valojen vaihtumista vielä, niin se lähti vaan siitä. Ja no se lähti, kun minä olin kiuruvuille menossa, niin sekin ajoi sitten minun eilen koko ajan. Ja minä rupesin seuraamaan sitä vähän siinä. Ja sitten se rupesi näyttämään se ajutus semmoiseen. Se on ollut epävarma se aju. Välillä se hiasti hirveästi. Ja seillain. Välillä se kävi tiellä reunassa ja se valakoisen viiva. Hyvä kun se välillä kävi rengas siinä valakoisella viivalla ja sitten se lähti toiseen suuntaan. Siinä vaiheessa kun se kävi sen renkkaat kävi sillä aatolla, niin vastaan tuli johonkin kaistalla, niin sitten minä soitin poliisit. Minusta tuon pakko olla kännissä, että eihän tuo nyt vittu. Siitä asti rupesin nyt epäilyttämään, kun se punaisia päin lähti. Että hän kukka vittu lähde punaisia päin tuosta vaan ajamaan. Vaatat on pysähdyksessä. Niin soitin poliisit. Ja tämä meni semmoiset 5 minuuttia sitten. Poliisi soitti mulle takaisin ja sanoi, että missä olet tulossa. Että sanoin, että hän on tässä ja tässä levikkeellä oottamassa. Siviili aatolla on oottamassa ja poliisi siellä. Minä sanoin, että tässä ollaan ja samalla kun minä puhun, niin minä näen sen poliisin ja se oli siellä. Mä sanoin, tässä on ja sanoin, että joo, nyt hän näkyy. Ja se lähti minun perään, ja joku pari sattua metristä se ajoi minun ohi sen aaton taakse. Sitten pisti vilikut vielä ja pyssätti sen sinne. Siviiliaato on poliisi, mutta vilikut on katolla ja valakoneen siviiliaato ja siviilivaatteinen poliisi näytti nousevan, kun katoin sitten taustapeilistä ja yksi on. En tiedä sitten oliko rattiukko, mutta kyllä siinä vaiheessa niin kun eppäilys on ja aloittaa niin vastaan tuli hyvä, että, ei, niin kun, että on vaikeuksia pysyä nyt sinne helvetin omalla kaistalla, niin se aato ajaa suoraan, että sitä että se on nipin nopi, että pysyy ne viivojen välissä, niin kyllä minä silloin poliisit kyllä soita. Sitä ei kehto omalle tunnolle otto, jos ei pystyisi niinku jälkeenpäin miettimään, että oliko se rattijuoppo vai eikö se ole. Minä jos tiedän vaan aina, se on rattijuoppo, jos on ihan varmaan sitä poliisista. Siitä ei tarvi olla yhtä tulla liikenteessä sotkemassa ja aiheuttamassa saatana kolareita. Ja on se itsellekin, kun semmonen ajaa eilen, niin vittu sitä ei tiedä mitä se tekee semmonen. Milloinko se on sillä toisten kaistalla ja tullut kolaria vittu itsensä pienen lentää ne kaikki sieltä, niin ehdottomasti kannattaa soittaa aina pohjoiset, jos niitä runkkareita rattijuoppoja näkyy vaan. Mulla on naahalla siitä aika paljonkin nyt. Siitä on kun se vähän seillo ja poliisin pyssyt ja nuo naahan, minä sitä jossain vaiheessa laettu. Pitää joutuu varmaan se rekisteri kilvenet peittämään sitä sitten, että on koettanut kahtoa tuossa, että poliisien tiedotteessa tuosta sivulta, että onko rattijuoppo jäänyt kiinni tuossa kiruventille, mutta vaikka sano, mutta joka tapauksessa niin ei se normaali, kyllä se joku oli pakko ollut. Onko väsynyt, ei se nyt väsymyskään, ei kyllä selitä sitä, että lähdetään punaisia pää, että kyllä sitä ei ottaa, siinä on pakko. Kyllä pakko on olla humalassa.
ei se normaali ajua tuommoinen ole. Kyllä sitä materiaalia on mulla tuolla. Että se on, aina kun on kamera mukana, niin sitä saa taltioitua noita juttuja tuolta tienpieltä. Tai sitten jos ei ollut humalassa eikä ollut mitään, niin aika outoa ajamista oli kyllä kaiken kaikkiaan. Ja ne on nuo rattijuopot sitten, kun se on vähän semmonen homma, että kun ne ajaa jonkun pielet tai ähtäkolari, niin ei niille tule mitään. Ei ne saa sitä kerrassa mitään. Tässä on periaatteessa, jos niin haluaisi ihmisen jonkun hengiltä, niin ei kun pietä, etten viinoja ja aatolla pielä. Mutta tuntuu, että ei niillä niin minkälaisia. Ne on niin mitättömiä ne tuomia, mitä ne saa. Minä en kyllä tykkää yhtä kyllä vittu rattijuopusta. Mutta hirveet on näkö, pitää seurata tuosta, onko missään lihissä tai tiedottaessa, poliisin tiedottaessa, että onko rattijuoppi pitänyt kiinni. Mutta semmoista sinne oli päivällä vähän. Mutta aika äkkiä ne poliisit vittu, kun en tiedä, kun minä Iisalmen piästähän se ei tullut, kun se tuli tuolta toisesta piästä. Kiulupuen piästä se poliisi todennäköisesti. Siviiliautolta se on aika äkkiä asemissa. Että kyllä ne tuommoisessa tappoissa aika nopeasti toimii tässä eppällä vaan, että rattijuoppo on aika äkkiä avat. Polaamius se kyllä. Siellä se ootteli kuule muiden miehineen. Ja just olet siviiliauto, että ei voinut tietää, se vaan siitä puikahti kuulee. Ja perre ja sanoi, että silput vei. Semmosta tällä kertaa. Leipä mulla onkin sitten tässä muuta turinata onko. Tämä. Tälle kertaa. Katsotaan sitten, minkälaista tulee ensi kertaa. Jotain jännittävämpää tarinata. Joo. Kyllä. Joo. Se on 7 minuuttia.